Mitä me vaaditaan? Nyt! Ilmastotekoja! Me ollaan ilmastomarssilla. Me yritetään etsiä justiinsa vihreiden blokkia, että missä vihreät muut on, niin hypätään siihen kohtaan. Ilmastotekoja! Helvetistä, täällä on jengiä marssimassa ihan kiva. Yle Kioski seuraa mua ja Ajakkia ja sitten kokoomuksesta yhtä nuorta. Daniel Sasanovia. Just Daniel sen nimi. Niin, moikka moi kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa tänne Daniel Sasanovin vaalibileisiin. Nyt siirrytään illan kuulema hauskimpaan ja minun kannalta pelottavimpaan osioon, eli pubivisaa, joka käsittelee minua ja elämää. Kiitos paljon. Kysymys numero 5. Mikä on Danielin lempijuoma? Okei. Osallistuuko sä itse? Mä kirjoitan, kun mä kertoo ne vastaukset. Joo, hyvässä. Hyvä. Tässä on kukkaisia. Vissu tai ollut. Huomaa, että on niinku, mitä, about 10 päivää jäljellä, että nyt vähän alkaa jo hapottaa. Mä itse, että kampanjointi on jatkuvaa riittämättömänä tunnetta. Ja kyllä kun mä puhun muiden ehdokkaiden kanssa, niin musta tuntuu, että se fiilis on samanlainen. Sulla on aika isot summat, mitä sinun kampanja on mennyt. Oliko 63 000? Joo, 64 ja jotain. 64 ja jotain tuotta. Tuleeko sieltä suunnata painetta? Ei, sieltä kukaan ei ilmaise mitään painetta, tietenkään. Mutta että kyllä se siis tietenkin asettaa tietyn tyyppisen vastuun ja paineen ja odotuksen, että tästä tavallaan tehdään nyt niinku kovaa juttua. Ja en mä voi niinku sanoa, että se ei niinku tuntuisi miltään. Ja mä itsekin onhan siinä joku mitä 7500 arviolta niinku omaakin rahaa. Siis sehän on, se on niinku tosi paljon rahaa. Näin täysillä ja tämän kokosta ja tällaisella joukolla tehtävällä kampanjalla ei voi olla mitään muuta tavoitetta kuin mennä läpi. Moikka, tiedätkö, ketä äänestät? Terve, onko äänestyspäätös tehty? Terve, tiedätkö, ketä ajat äänestää? Kiitos, mä en ole vielä ihan varma. Siinä on hyvä vaihtoehto. Hei! Miten menee? Hyvin menee. Täällä on hirveä actioni nyt käynnissä, että meillä olisi kumpat loppukohta. Yksi kristillisdemokraatti halusi nyt tulla tuohon väkisin keskustelemaan translaista ja odottaa eikä susta väistymään, mutta katsotaan. Me julistetaan rakkautta kaikille. Tästä voi vähän sekoittaa ja kuohauttaa, mutta voit se tolleen siististi aikuisestikin, stop. No mitäs nyt, monta päivää vaaleihin jäljellä tai niin kuin virallisen vaalipäivään? Mä yritän olla ajattelematta sitä. Mä elän silleen puoli tuntia kerrallaan. Se on se aikajana, missä mä elän. Missä mä olen puolen tunnin päästä, niin se on se, mitä mun tarvitsee ajatella. Onks budjetti vielä pysynyt kasassa? Ei, se meni tossa joskus kuukausi sitten. Okei, mä oon saanut onneksi tosi paljon lahjoituksia, tai siis mun mittakaavassa tosi paljon, niin on saanut paikattua sitä sillä, mutta kyllähän sitä mukaan kun palkkaa saa tehtyä, niin sinne se uppoaa kampanjaan. Et kampanjointi itsessään on superhauskaa, täällä on mahtavaa tavata ihmisiä, mutta niin kauan kun hänet vilkaise sun pankkitiliin, niin kaikki on hyvin. Sitten tulee vähän itku. No moi! Mun nimi on Ajak. Ja mä olen Helsingin vaalipiirillä ehdolla ja tänään mä päivystän meidän somee, vasemmistunuorten somee. Kello on 9.46 aamulla ja tästä tulee vauhdikas päivä. Tervetuloa mun matkaan. Okei, nyt tässä on X määrä busseja. Tässä noin kyltit. Tästä lähtee! Kenellä on vaalikarttibusseja? Meillä tietenkin! Ja näin pienellä budjetilla me saadaan näin siistejä asioita aikaiseksi. Meidän budjetti on ollut alle 3 000. Nyt on 13 päivää ja meillä on vielä noin 1 000 käyttämättä. Me ollaan ollut silleen, että mitä tehdään kaikilla tällä rahalla, koska me ei voi ostaa niin kuin näitä mainoksia. Ne on ihan sikakalliita niin kuin näihin tällaisiin screeneihin. Me ollaan ostettu ihan shit ton karkkia ja vaan sullottu busseja ja on silleen, että hei, olkaa hyvä. Me ollaan katsottu, että kaikilla ehdokkailla on semmoset liivit, niinku huomioliivit. Mä oon silleen, että ne on edes hienoja. En mä turhaan opiskellut vaatisalan ammattilaiseksi. Me tehdään jotain siistiä. Sitten me mentiin Uffiin Sukken kanssa.
ja napattiin vaan niinku hella old school parkkuutakkeen. Sitten askarreltiin siihen tällaisen. Ilmanen taksimatka. Ilmanen taksimatka. Eteenpäin. Tää siitti sulle. Jes, kivaa päivää. Moi, koska on valkat. Kivaa päivää. Tuo on tähän. Ei? Joo. Yes, come on. Have a nice day. You too. Thanks. Yeah. You want my back? Come on, get it. Joku laittoi mulle tämmösen viestin, että näin tänään ehkä liikuttavimman asian ikinä. Pieni, alle 7-vuotias ruskea tyttö, käveli hänen isänsä kanssa hakiksessa mun edellä. Bussipysäkillä oli se Vassin mainos, jossa oot Liin ja muiden kanssa. Niin se tyttö meni taputtamaan sitä sun kuvaa, kun teillä oli samanlainen kampaus. Se että joo, mulla oli kuulokkeet päässä, niin en kuulu mitä se lapsi sanoi se isälle. Mut veikkaat, siinä on jotain samaistumisen tunteita liikkeelle sinne hetkessä. Niin mä oon niin kaikissa näissä koulupaneeleissa, niin kaikki ruskeat niin oppilaat ollut silleen ihan häkeltyneitä, ja ne tulee jälkeenpäin sanomaan mulle, että voidaanko me tehdä näin? Sitten mä oon silleen, tää maailma on teidän, te voitte tehdä just niin kuin te haluatte. Mä luin tässä, mä olin silleen, oi voi. Munkkivuoressa vaalihumua, ja samoin on pitkin kaupunkia. Ollaan ryhmitytty ainakin 4 pisteeseen, eli meikäläisten porukkaa voi nähdä ympäri Helsinkiä tänään. Muistakaa käydä huomenna äänestyksessä. Miltä Alviina tuntuu nähdä oma naamansa metrin korkusena? Aika hieno vaatishan tää on, että kyllä tässä tulee ihan makea. Noni, yes. Skål! Skål! Hyvä me! Hello. Hei! Täällä työssä. Kyllä, työssä. Oltiin kiertämässä tuolla kaupunkiin. Mites menee? No ihan hyvin. Aika pitkä päivä tänään takana. No itse asiassa aika lailla 12 tuntia nyt on painettu että tätä kenttäkampanjaa. Että. No täällä meillä on itse asiassa niin kuin nuorten kokoomuslaisten ehdokkaiden kanssa helsinkiläisten kanssa yhteinen vaalikrilli. Tää on ihan kiva, että kun tää yökampanja on jo aina vähän jengi alkaa pyöriä niin kuin kännistää muuta, niin on kiva, että on tällainen yksi kiinnepiste ja kaikki nuoret ehdokkaat samassa paikassa ja tiimit samassa paikassa. Että tällä tavalla on ihan hyvä yhdistää voimia. Onko täällä ollut ikinä mitään nakkikitska-tappeluja? No joo, onhan täällä niin kuin, vähän agrempaakin porukkaa ja näin, että niin kuin, ei mitään siis niin kuin supervakavaa. Ja sinänsä ei ole täällä rauhallinen paikka ja poliisit on tuossa ja näin ja noin. Että niin kuin, ja tähän aikaan vielä. Et mä oon tuolle 11-12 aikaan niin kuin, melkein kannattaa lopettaa, että sitten jengi alkaa olla sen verran kännissä. Että siitä ei tavallaan sovi, että järjettömien keskustelujen määrä ylittää järjellisten keskustelujen määrä, niin se vaikuttavuus alkaa tippua. Että. Ja mä huomaan, että mun oma toleranssi joskus jaksoi enemmän kampanjoiden vaarion jossain muuta, mutta niin kuin, oma toleranssi niin kuin känniselle päänaukomiselle alkaa niin kuin, on niin kuin madaltunut. Että, tuli IG-direkti, että yksi ääni Ruotsista annettu. Jee! Mutta se on ennakkokäänteen tuoksi. Eikö täältä noin ehdokaskohtaisia? Mistä sä näet ehdokaskohtaisia? Ja siinä.